kirpparilla ne eurolla pelejä. Kattokaa Minecraftia. Ehkä NR jäänyt tänne. Todellakin. Outs. Kyllä toikin lähtee. Jep. Vaikka olisikin niin jotain. Hiimän figu. En ole varmaan siinä, mutta pystyy muuttuukin, että mä näytän. Olis Pokemon kaffe. Siinä kyllä jotain muuta. 3 Trashbag. Pitäisikö olla ja katsoa? Tässä joku. Kostosten esittely luonnon ikeessä. Wow. Ensimmäinen peli, DJ Hero. Mulla taitaa olla tää, mutta vieläkö erilainen. Euron. Katsoin, että taitaa olla manuaali ja levy hyvässä kunnossa. Täällä on hyttynen. Ridge Racer Unbounded. Tässä oli vähän skraiduu tai näpin jälkeen, mutta peli itsessään on sisällä. Euron. F1 2010, en ole varma onko mulla jäämää, mutta joku näistä F1-kympiestä oli aika arvokaskin, sillä eroavaisuudella toki hyttynen. Saimmekin iljettävän hyttysen. Koska olen sosiaalipummia nälissäni, niin syön tämän iljettävän hyttysen. Erittäin maukas. Erittäin. Jatketaan. ACDC. Mulla ei ole kitaraa, mutta tääkin näytti olevan hyvässä kunnossa. Taisi olla manuaalitkin ja kaikki. Yes. Kinecti Miles. Mulla ei ollut tätä. Pitäis Kinecti-pelejä jo ihan liikunnan takia rupeta. Täällä oli manuaalit ja kaikki. Ja pelissä oli näpin jälki. Minecraft todella huonossa kunnossa, mutta epäilen, että toimii. Mulla on Minecrafti, mutta ehkä mä saan tästä vitosen tai ehkä hieman enemmän. Eli ton voisi sanoa niin kuin tuommoiseksi myyhse eteenpäin. Angry Birds Star Wars, sama homma, paljon armuja. Mutta jos ei muuta, niin näistä saa aina koteloita ja luulen, että myyn sen eteenpäin. Ei varmaan mitään toimivuuteen haittaa, vaan että täytyy käydä vähän. Siinä on jotain tommasta, mutta nää kaksi kun mä myyn. Ainakin mä muistasin, että mulla on nää kaksi peliä, saattoi olla, että mulla on toi F1-pelikin. Niin mä saan näitten rahan takaisin. Rock Band. En ole varma onko mulla, mutta jos ei muuta, niin saa sitten siitä kotelon. Ostin myös kylmäkallen. Mä sanoin, että mä käytän tätä tommosena taskumattina, se nauro. Lapsuuden hiimäfigure maksoi euron. Mulla on kotona itselläni tämmönen, sen säilytän. Tästä ajattelin nyysiä vähintään 10, joten tuplaan vielä rahani. Ai vittu näitä hyttysiä. Näitä ihan sikana. Sitten tämmösiä naruja. Siis nää on tämmösiä huppariin, voi laittaa kiristysnaruja. Vittu mikä maa, saatana, nyt täytyy lähteä. Aina on narulle käyttöä tässä maassa, niinku näitten hyttysten takia jo voi pistää köyden kaulaan. Ai vittu, nyt täytyy joutaa. Niiltä ei unohtu, koska kadinkin pitää olla tyylikäs. Tää on tämmönen hyvä, jonka voi pistää kainaloitte alta. Tosta tulee niinku lapaset. Tosta painetaan auki. Näin se menee sitten, ja tossa on tarve, ja tuosta sit se vielä kiristyy, että jos löystyy vahingossa, niin pysyy kani hallussa. Tämmönen kanille eurolla. Ja on niin hikiki. Sit kävi dyykkaa siinä fajoluon. Näin, että mitä siellä on? Kaksi hattua, joita ei ole varmaan käytettykään. Helvetin hauska väri.
pistän heti yhden päähän, koska mulla on niin hyvä maine tässä äpikkukylässä. Kaksi hattua. Tai joku raviuhkapeli, mä en tiedä nyt mikä, joku ruotsalainen yhtiö. Tsekeri tsek. Too late for me, this town will eventually take me. Too late for me, this town will win.